Ja se on moro Anteri Asa tänään täällä taas, ja ennen kuin mennään tämän videon pariin, niin katsoppa tuosta lisäosiokentästä mahdolliset keinot tukea minun journalismia, niin nämä ovat asioita, joita valtavirran lehdistö ei valitettavasti suostu vaan tässä maassa käsittelemään, joten lähdet tukemaan minua, niin minulla on enemmän aikaa tehdä näitä artikkeleita, minulla on enemmän aikaa tehdä näitä videoita, ja minulla on enemmän aikaa keskittyä tähän, kun ei tarvitse tehdä muita töitä. Joten ole hyvä, katso tosta noin, voi YouTube kautta superkiitoksella, tukemalla uutiskirjettä, laittamalla tippiä. Kaikki keinot käy, on monta keinoa, joten katsoppa tosta ja pistä muuten kanavatilaukseen ja tykkäystä perään ja pidemmittä puheitta. Mennään vaan ihan suoraan tämän viikon videon pariin. Kuten aina hämmästykseni voi arvata tästäkin asiasta, Itävallan tunnetuin pro-Palestiina vasemmistolainen aktivisti on tunnettu ylläri omaisuudesta, jonka hänen isoisänsä hankki valmistamalla Cyclone B-kaasua. Itävallan sosialistit ovat olleet yksi Euroopan suurimmista näistä Palestiinan puolesta olevista äänistä, ja heidän aktivistinsa ovat lähes poikkeuksetta kirjaimellisesti kansallissosialistien miljardöörin jälkeläisiä. Itävaltalainen Perijätär Engelholm, jonka suvun omaisuus juontaa juurensa juutalaisiin holokaustissa käytetyn kaasun tuottajiin, liittyy uuteen Gazaan suuntautuvaan laivueeseen protestina pahoja juutalaisia vastaan. Hänen kantansa on tietenkin herättänyt raivoa kansainvälisesti, kun otetaan huomioon holokaustin perintö hänen perimänsä omaisuuden takana. Marlene Engelhorn, 33, minun ikäiseni, on itävaltalainen ja saksalainen vasemmistolainen aktivisti sekä miljardiomaisuuden perijätär, joka tunnetaan muun muassa perintöveropolitiikan uudistamisen puolesta puhujana. Asiasta, jolla hän on vuosia signaloi äärimmäisen rikkaana vaikuttajana säilyttääkseen tämän julkisen vasemmistolaisen kuvansa. Eli tämä toinen PR-temppu, Israelin vastainen laivasto Greta Thunbergin näytettyä meille aikaisemmin mallia jokaiselle maailman natsille Hamasin trollitehtaan järjestämällä PR-tempullaan ja selfie-aktivismillaan valmistautuu nyt lähtemään Gazan kaistalle. Järjestäjät ovat nimenneet tämän uuden PR-tempun rauhan laivastoksi. Tämä laivasto on yksi kymmenistä, jotka ovat ilmoittaneet haluavansa murtaa Gazan saarron, mikäli ja saarto siellä nyt sitten onkaan, kun YK ei itse päästä avustusrekkoja Israelista sinne. Mutta tämä laivasto on herättänyt poikkeuksellista huomiota merkittävän matkustajansa vuoksi. Engelhorn, monimiljonääri, jopa miljardööri, aktivisti ja filantrooppi, joka ei ole ikinä lahjoittanut mihinkään, on julistanut olevansa kansanmurhan vastainen ja vapaan Palestiinan puolella. Marlene will be on the next flotilla. Siellä on joku Thunberg-rikas kidi Ruotsista, tai sitten siellä on näitä natsiperiättäriä laivueissa vapauttamassa raukkoja muslimi-islamisti-gaasalaisia isoilta pahoilta juutalaisilta. Tämä natsien jälkeläinen ja sosialisti, joka on saanut omaisuutensa juutalaisten kaasuttamisesta holokaustin aikana, aikoo nyt vapauttaa Palestiinan pahoilta juutalaisilta. Tämän laivojen järjestäjät korostivat Marlene Engelhornin osallistumista ja esittivät hänet hyvin näkyvästi tässä kampanjassaan, ihan kuin se olisi jonkinlainen positiivinen juttu, että miljardööri natsiperiätär on nyt Palestiinan asialla. Aikaisemmin tämä miljardöörisosialisti nousi voimakkaana rikkaiden verotuksen kiristäjänä julkisuuteen, ja hän on jopa todennut olevansa valmis maksamaan noin 90% veron perinnöstään, koska Itävallassa ei ole perintöveroa, ja hän ilmoitti sitten aikaisemmin, että 90% omaisuudestaan jaetaan 50 onnekkaalle, jotka onnistuvat vakuuttamaan hänet siitä, että ansaitsevat osansa. Käytännössä tämä miljardööri julisti norsulutornistaan miljardöörinä jakavansa omaisuuttaan köyhille 50 köyhälle, kun se voisi auttaa tuhansia. Mutta tätä ei ole ainakaan toistaiseksi vielä tapahtunut, kellekään ei ole mitään rahaa annettu. Kyse olikin todennäköisesti tämän miljardöörin PR-kampanjasta, kuten on kyse tästä Palestiina-jutussakin, jonka tarkoituksena on hyvin selkeästi rakentaa hänelle tämmöisen hyvän miljardöörin kuvan, toisin kuin Elon Musk on paha miljardööri, ja tuottaa tietenkin henkilökohtaista näkyvyyttä ja kehuja lehdistössä, kuten nyt on tuotettukin.
Vuonna 2021 Engelhorn perusti tämmöisen lobbausryhmän nimeltä Tax Me Now, verota minua nyt, joka on osa laajempaa tämmöistä vasemmistolaista kampanjaa Itävallassa vaatimassa korkeampia veroja erittäin varakkaille. Mutta Engelhorn ei ole vieläkään siitä riippumatta 4 vuoden päästä edes jakanut tätä omaisuuttaan kenellekään. Hänen läsnäolonsa laivuessa tässä uudessa Flotillassa ja järjestäjien eli tietenkin Hamasin operaattoria lähes makabeeriksi yltyvä innostus hänen tuestaan saa tietenkin synkän ironisen sävyn, kun otetaan huomioon hänen perimänsä omaisuuden tausta. Hän on 4. sukupolven edustaja saksalaisessa teollisuusdynastiassa, jonka yritys myytiin vuonna 1997 sveitsiläiselle lääkejätti Rochelle 11 miljardin dollarin kaupassa. 11 miljardia on 11 000 miljoonaa dollaria. Sillä ruokkii paljon enemmän kuin 50 ansaitsevaa, ei ole vieläkään antanut rahaa. No, Engelhorn on myös tämän BASF:n perustaja Fredrik Engelhornin tyttären tytär. Eli kemian teollisuuden jättiläinen, joka kuului Natsi-Saksan aikana pahamaineiseen IG Farben konserniin. Toisen maailmansodan jälkeen paljastui, että tämä konserni oli kasvanut arjalaistamalla juutalaisten omistamat yritykset, eli varastamalla ne näille vasemmistolaisille ja hyödyntämällä laajasti pakkotyövoimaa sekä rakentamalla Auschwitz 3, Monowicin Auschwitzin keskitysleirin alaleirin on tämä yritys rakentanut. Kyseessä kirjaimellisesti keskitysleirejä pitänyt ja juutalaisia kaasuttanut miljardööriomaisuuden natsiperiätän. Palestiinan puolesta hän pelastaa ne pahoilta juutalaisilta, kaasuttaa ne varmaan uusiksi sinne. No, äskettäin hänen omaisuutensa noustui jälleen puheenaiheeksi tämän uuden Gaza-laivojen tempauksen yhteydessä, niin rikas natsiperiaatesosialisti on ilmoittanut aloittaneensa jakamaan tätä omaisuuttaan. No, siitä ei ole vieläkään todisteita ja nähtäväksi jää, oliko tämäkin taas vain PR-temppu. Voi luoja. Vasemmistoliiton Paco Diop kuvittelee olevansa haisuli. Aikaisemmin vain karvaista otusta kuvannut Muumilaakson haisuli muuttui yön yli punavihreän lehdistön ja vasemmistoliiton näiden kotilemmikkien takia rasistiseksi symboliksi kuvaamaan mustaihoisia nähtävästi. Tällä vasemmistoliiton edustajalla on pakonomainen tarve kokea rasismia, jonka hän keksii jatkuvasti omasta päästään ja huijaa hyödyllisiä idiootteja uskomaan häntä, jotka eivät edes tiedä, mitä rasismi tarkoittaa tai rasismin vastaisuus on. He ovat vain vasemmistolaisia idiootteja. Paco Diop, 35, vasemmistoliiton jäsen ja Turun kaupungin valtuutettu, julkaisi Facebookiin äskettäin tällaisen tekoälyllä oikokirjoitetun tekstin, koska minä tiedän henkilökohtaisesti, ettei Pacon kielitaito riitä läheskään tällaisen tekstin tuottamiseen, mutta siinä tekstissä hän vertaa ja kertoo tuntemansa olevansa kuin haisuli Suomessa, eli leimaa itse itsensä. Ensin luodaan täysin tyhjästä tämmönen rasistinen merkitys, joka projisoidaan johonkin symboliin, eli tässä tapauksessa haisuliin, ja sitten sen jälkeen omaksutaan tuo leima henkilökohtaisesti tarkoittamaan itseään. Se on erittäin ironista. Diopia voi kuvailla tämän puolueen linjan ja rotuopin seuraajien läheiseksi lemmikiksi, eräänlaiseksi tiedostamattomaksi ja alkeelliseksi liittolaiseksi. Monet katsovat, että itseään kunnioittava ja aidosti tiedostava vähemmistön edustaja ei alentuisi koskaan toistamaan tällaisia rasistisia väitteitä puolueensa johtajansa arjalaisen vittivalkoisen blondin Minja Koskelan ja tämän ideologisten rasistisen ja sosialistisen esukuvien mukaisesti, leimaten samalla itse itsensä haisuliksi. Sen takia puolueella ei ole pahemmin muita tummempia vähemmistöjä jäseninä tai edustajina. Sinne se on selkeästi rotuoppiin uskova rasistinen puolue, joka edesauttaa leimaamaan mustia ihmisiä haisuleiksi yhdessä kotimamun kanssa, joka ei tajua mistään mitään. Tämä Diop ei ole mikään penaalin terävin kynä. Hän erosi aikaisemmin varhaiskasvatuksen työpaikastaan sen jälkeen, kun hän katsoi aiemmin täysin viattoman jopa Afrikkaa ihailevan suomalaisen klassikkopelin, missä se Rosnokin on valkoihoinen Afrikan tähden olevan hänen mielestään sitten rasistinen ja kolonialistinen, kun me varastamme hänen timantit tässä lautapelissä. Samaan aikaan, kun Diop valitti näistä lautapelien rasismista varhaiskasvatuksen laitoksissa, hän osoitti sosiaalisessa mediassa täysin avoimesti tukensa Hamasin islamistiterroristijärjestölle hemmetti seuraavana päivänä 2023, kun he olivat tehneet terrori-iskuja ja tappaneet 1200 juutalaista Israelissa. Supermega-ironian puolelle mennään.
siinä, että Paco Diop itse kuuluu kotimaassaan Afrikan mantereella ylempään rodulliseen luokkaan, etniseen ryhmään, Wolof-etniseen ryhmään, joka on orjuuttanut ja myynyt muita vähemmistöjä törkeällä tavalla vuosisatojen ajan. Jopa tänä päivänä tätä Diop ei koskaan kuitenkaan mainitse sanallakaan, kuinka hän itse kuuluu tähän orjuuttavaan ja rasistiseen vähemmistöhegemoniaan ja eliittiin omassa maassaan, mutta joo, Suomessa voi sitten valitella haisuleista ja Afrikan tähdestä. No nyt puolue saa sitten jälleen tämmöisen uuden taistelun, jota vastaan taistellaan, Mein Kampf, vaikka todellisuudessa kyseistä ilmiötä ei olisi olemassa ilman, että he itse loivat sen luomalla tarkoitushakuisia rasistisia symboleita viattomista lasten kuvitteellisista piirrosvarjoista, kuten Muumilaaksosta, ikään kuin maailmassa tai edes Suomessa ei olisi oikeita rasistisia tai muita ongelmia ratkaistavana. Ironista kyllä tämä vasemmistoliiton puheenjohtaja Koskela vaikuttaa kuin suoraan eksyneeltä Adolf Hitlerin märästä unesta todelliseen maailmaan malliesimerkiltä arjalaisesta. Koskela tunnetaan erityisesti tällaisen intersektionaalisen rotuopin tukemisesta ja hän on jopa kirjoittanut aiheesta väitöskirjan aikaisemmin, jossa väittää, että tummemmat oppilaat tarvitsevat mukautettua musiikkiopetusta. Jos tämä ei ole rotuoppia, niin sitten mikä on, en tiedä. Eli tämä Paco Diop on nyt luomassa mielikuvaa, missä muumien haisulihahmo olisi mukana musta afrikkalainen assosiaatio, jota kukaan Suomessa ei aiemmin ollut tehnyt tai käyttänyt millään tavalla rasismiin. Näin rakennetaan uusia rasistisia mielikuvia, joita puolueen näkökulmasta tarvitaan, jotta niitä voidaan käyttää Mein Kampf-kamppailuun rasismia vastaan ja syyttää poliittisia vastustajia tästä ilmiöstä. Ei suinkaan, että Paco Diop itse itsensä leimaa haisuliksi ilman, että kukaan on ikinä sitä tehnyt. Ja nämä kaikki muistuttaa tietenkin, no jos on puheenjohtajana arjalainen mittivalkoinen Hitlerin blondi unelma, niin ei ole mikään ihme, että toiminta muistuttaa Natsi-Saksan Goebbelsin propagandatekniikoita. Ja kysymys kuuluu, kuka tässä on todellinen rasisti, natsi ja rotuopin levittäjä? Vasemmistoliitto on osoittautunut varsin tehokkaaksi uusien rasististen ja fasististen symbolien sekä ikonien tukemisessa. Aiemmin tällaisilla symboleilla ei ollut mitään yhteyttä rotuun tai ihonväriin, ja nyt näitä yhteyksiä luodaan täysin tarkoituksella. Viattomat pesukarhut, natsismia tietenkin, koska Ukrainan joukot käyttää niitä symboleina ja Venäjä haukkuu niitä natseiksi. Muumien haisuli, rasismia tietenkin, koska mikä muu olisi todiste Suomen systemaattisesta rasismista, niin kuin Venäjä sanoo. Afrikan tähtilautapeli, no kolonialismia tietenkin, koska eihän Venäjä kolonisoi, Suomi kolonisoi lautapeleillä. Turkkilainen jogurtti, orientalismia tietenkin, eihän ottomaanit vaan käytti näitä fetsejä, niin pitää vaihtaa nämä turkkilaiset jogurtit, kun sekin on rasismia. Geisha-patukka, no siksi työntekijöiden pilkkaamista tietenkin, etkö sinä kunnioita japanlaista kulttuuria. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Pikkuhiljaa kaikki muutetaan rasistiseksi, syrjiväksi, loukkaavaksi ja pyritään jatkuvasti tällaisen totalitaristiseen määräämiseen, kun heidän politiikkansa ei enää ole mitään muuta kuin rotuoppia ja islamismin tukemista, sen terrorismin tukemista. Nämä tulkinnat kumpuavat puolueen ja muiden punavihreiden luomista mielikuvista, heidän omista syvimmistä rasistisista ja natsihenkisistä ajatuksistaan, joita levitetään kritiikittömän myös tämmöisen punavihreän liittolaisen valtamedian valheiden, puolueen tiedostamattomien yksinkertaisten kotilemmikkien sekä sosiaalisessa mediassa äänekkäästi huutavien aktivistien kautta ja lopulta sysätään koko muun yhteiskunnan syyksi tämä päästä keksitty rasismi. Suomi on rasistinen maa, eli tarvitaan lisää vasemmistoliittoa vastustamaan sitä itse keksittyä rasismia. Lopputuloksena on se, että puolue itse luo rasismia, jota se väittää vastustavansa, koska ilman sitä heidän poliittinen agendansa menettäisi yhden keskeisimmistä perusteistaan esiintyä rasismin vastaisena. Kysyntä tälle rasismille on nähtävästi reippaasti suurempi kuin mitä rasismi oikeasti Suomessa edes on. Ja sitten korjataanpa vähän valtamedian uutisointia tästäkin tapauksesta. Israel ei ole miehittämässä tai ottamassa Gazaa haltuunsa, se ei halua mitään terroristihautumaa omalle vastuulleen, se on vapauttamassa sitä. Suomen lehdistö levittää jälleen mielikuvaa, jonka mukaan pahat juutalaiset alistavat kolonialistit aikovat
vallata raukkojen palestiinalaisten maat, vaikka kyse on sodasta terroristijärjestöä ja sharia-lakia vastaan. Israelilla ei ole aikomusta hallita, miehittää tai ottaa Gazaa millään tavalla valtaansa. Se aikoo vain hankkiutua eroon Hamasista ja siihen kytköksissä olevista terroristijärjestöistä sekä auttaa perustamaan rauhanomaiseen suostumukseen ja demokratiaan perustuvan uuden elimen hallitsemaan Gazaa, joka koostuu näistä palestiinalaisista. Kyseessä on alueen aidosti vapauttaminen, toisin kuin mitä Suomen lehdistö tätä asiaa valehtelee. Israelin pääministeri Bibi on toistavasti esittänyt saman ytimekkään viestin: emme aio miehittää Gazaa, aiomme vapauttaa Gazan Hamasin vallasta. Tämä viesti julkaistiin äskettäin hänen virallisella X-tilillään ja on nopeasti sitten levinnyt koko maan poliittiseksi linjaukseksi. Pääministerin mukaan Gaza demilitarisoidaan ja sinne perustetaan rauhanomainen siviilihallinto, joka ei ole länsirannan palestiinalaishallinto, Hamas eikä mikään muukaan islamistinen terroristijärjestö, jolla on kytköksiä muun muassa Iranin hirmuhallitukseen ja Venäjään. Suomen lehdistössä tätä Hamasin korvaamista demokraattisella johdolla on alettu kuvailla miehityksenä ja sen näiden valetoimittajien toimesta. Ja levitetään tämmöisiä antisemiittisiä salaliittoteorioita Suur-Israelista, jonka mukaan tämä juutalaisvaltio aikoo kaapata koko Lähi-idän valtaansa ja tuoda temppeliin takaisin ja vallottaa maailmaa ja kaikkea tällaista. Aikaisemmin näitä vertauksia Suomessa esittivät muun muassa kielletty natsiliike, Suomen vastarintaliike ja venäläisjohtoinen MV-lehden disinformaatio, mutta nykyään mukaan on liittynyt Yleisradiosta lähtien koko valtavirran lehdistö on vajonnut samalle natsitasolle. Suomen lehdistöt uutisoivat kovin tulkinnanvaraisesti tästä asiasta. Esimerkiksi Yleisradion viimeaikainen Areenan lähetys kantoi otsikkoa "Israel on ottamassa haltuunsa Gazan kaistan". Ilmaisu, joka asettaa tapahtuman heti miehityksen kehykseen ilman välittömiä selityksiä siitä, mitä tämä uusi hallinnollinen järjestely käytännössä edes sitten tarkoittaisi. Kun Suomen lehdistö käyttää tällaisia ilmauksia, kuten ottamassa haltuunsa tai miehitys tai saarto, niin lukija jää hyvin arvelujen varaan, että mitä siellä oikeasti tapahtuu, kuka ottaa mitä haltuunsa, kuka tulee olemaan missä vallassa. Median tehtävä ei ole näissä tapauksissa vain kuvata tällaista dramatiikkaa, vaan sen pitäisi myös kertoa totuus, mitä Suomen lehdistö ei todellakaan tee, vaan levittää pelkästään Hamasin terroristijärjestön propagandaa. Israelin turvallisuusministeriö on vienyt eteenpäin näitä suunnitelmia, joiden tarkoitus on laajentaa sotilaallista kontrollia Gazan kaupunkiin ja käytännössä hallita vain niitä alueita, joilla Hamasilla väitetään olevan edelleen tukikohtia ja panttivankeja tunnelien alapuolella. Turvallisuusneuvoston nämä päätökset ja raportit kertovat, että hallituksen suunnitelma on saada enemmän kontrollia kaistalla terroristijärjestöjä vastaan. Ja tämä on herättänyt sekä niin kotimaista vasemmistolaisten kuin kansainvälistä sitten punavihreää vastustusta, varsinkin Suomen valelehdistöissä. Hamasin terroristien aloittama sota ja terrori-isku 7. lokakuuta 2023, jossa yli 1000 ihmistä sai surmansa ja 100 siviilit joutuivat panttivangeiksi, on tämän koko operaation taustaa. Israel korostaa, että järjestö on ilmiselvä terroriuhka niin kuin se on, ja joka on kukistettava ennen kuin alueelle voidaan muodostaa normaalimpi hallinto, joka suostuu rauhaan. Demokraattinen ja aidosti palestiinalaisista rauhanaktivisteista koostuva, ei Hamasin tai siihen kytkeytyvän länsirannan palestiinalaishallinnon johtama, toisin kuin mitä Suomen presidentti ja ulkoministeri Stubb ja Valtonen ovat sanoneet, että pitäisi mukaan tehdä 2 valtion ratkaisu ja sitten antaa tälle Hamasille se toinen valtio, mikä ei missään nimessä tule onnistumaan, koska ehtoina on myös ollut se, että Hamasin pitäisi tunnustaa Israel, mitä se ei todellakaan ikinä tule tekemään. Joten ajattelepa sitä Irania, kuinka alueen vapauttaminen terroristijärjestöstä, joka aivopesee lapsisotilaita, käyttää sharia-lakia, toteuttaa joukkomurhia, sieppaa viattomia ja kieltäytyy kaikista rauhan sopimuksista, ennen kuin kuten heidän peruskirjassaan sanotaan, he tappavat kaikki juutalaiset pois. Niin tämä leimataan sitten länsimedian taholta Israelin miehitykseksi ja kolonialismiksi. Alueen vapauttamisen leimaaminen miehitykseksi ja kolonialismiksi ja ynnä muuta vähättelee jopa oikeuttaa tätä islamistista terrorismia sekä se sharia-lain ideologia, joka avoimesti vaatii juutalaisten ja vääräuskoisten tuhoamista.
Tämä on selkeää antisemitismiä Suomen lehdistöltä. Ketään muuta tahoa ei leimattaisi ja mustamaalattaisi tällä tavalla terrorismin vastaisesta sodasta, etenkin kun juuri terroristit itse aloittivat sen tälläkin kertaa. Israelin kritiikki on suhteetonta ja perustuu yksinomaan antisemitismiin ja islamofilisiin, islamin ideologiaa ihaileviin tulkintoihin ja ennakkoluuloihin. Natsi-aate tekee tätä, punavihreä aate tekee tätä, sosialistinen aate tekee tätä. Vääränlainen leimaaminen ei ainoastaan vääristä tämän konfliktin luonnetta, vaan nimenomaan auttaa niitä terroristisia tahoja, jotka haluavat jatkaa tätä väkivaltaa, eikä heidän tavoitteensa ole yhteisellä rauha tai demokratia, vaan sharia-laki, kalifaatti, jokaisen juutalaisen kansanmurha Koranin käskyjen mukaisesti. Suomen ulkoministeri Elina Valtonen on toistuvasti sortunut levittämään terroristista disinformaatiota ja antisemitismin nojaavaa puhetta, joka on peräisin suoraan Hamasin terroristijärjestön trollitehtaalta. Sillä aikaa, kun Israel pyrkii hankkiutumaan yhdestä maailman verisimmästä omaa kansansa kiduttavasta ja julmasta terroristijärjestöstä, joka ei päästäisi ruoka-apua niille, Hamasista eroon tukee demokraattisia palestiinalaisia rauhan rakentamiseksi, kun samalla koko Suomen lehdistö ja valtiovalta keskittyvät päinvastoin tunnustamaan terroristeille heidän haluamansa sharia-lain mukaisen kalifaatin valtioksi. Ja mitä me tehtäisimmekään ilman Hamasin sanomia? Sanoma Media Finland maksoi 4 000 euroa lapsia raiskanneelle kattijengiläiselle Milan Jaffille. STT:n mukaan mediayhtiö Sanoma Finland Oy on maksanut 4 000 euron korvauksen Milan Jaffille, joka on parhaillaan vankilassa istumassa pitkäaikaista tuomiota jengitoiminnastaan muun muassa. Tämä tapaus herättää olennaisen kysymyksen, että kuka on tehnyt tämän korvausvaatimuksen Jaffin mukamas kunnianloukkauksesta. Suomessa rikosilmoituksen tekeminen on sillä välttämätön askel kunnianloukkausprosessin ja esitutkinnan käynnistämiseksi. Rikosoikeuden mukaan ilmoituksen tekijä voi olla joko asianomainen itse tai sitten hänen valtuuttamansa henkilö tai taho. Sanoma Media Finland on tunnustanut Milan Jaffin uhkauskirjeen, joka liittyy aiemmin vuonna 2003 julkaistuun sisältöön. Jaff on tuomittu näistä useista vakavista rikoksista ja hänen tapaustaan on käsitelty myös jatkuvasti valtavirran mediassa hyvinkin myönteisesti välillä. Jaffin ei kuitenkaan edes tarvinnut tehdä tällaista rikosilmoitusta kunnianloukkauksesta, joka ei olisi edes todennäköisesti edennyt mihinkään. Sanoma Finland Oy maksoi silti mielellään rikolliselle ja samantien vain uhkauksesta tehdä rikosilmoitus kunnianloukkauksesta. Miten Milan Jaff tehtailee näitä laillisia uhkauksia lehdistöjä vastaan itsekö? Epäilen. Tämä herättää tietenkin epäilyksiä siitä, että Jaffilla olisi tukijoukko tai avustajia, jotka toimivat hänen puolestaan. On mahdollista, että hänellä on taustalla henkilöitä, kuten oikeusavustajia, sosiaalityöntekijöitä tai muita tällaisia punavihreitä eturyhmän edustajia, jotka varmistavat, että hänen etujaan valvotaan ja laillisia uhkauksia tehdään hänen puolestaan. Näin he ovat myös varmistaneet, että korvausrahaa tulee jo ennen rikosilmoituksen tekemistä, sillä rikosilmoitus ei olisi edes oikeasti mennyt ja edennyt mihinkään. Lisäksi herää kysymys, millä varoilla näitä asianajajien ja oikeusavujen hankkiminen on tapahtunut, sillä vankilassa olevilla henkilöillä on yleensä aika rajalliset taloudelliset resurssit tehdä näitä asioita. Onko hän saanut esimerkiksi oikeusapua asianajajan tai varatuomarin kautta jo ennen rikosilmoituksen laillisen uhkauksen tekemiseen vai muita tukipalveluita, jotka mahdollistavat asian ajamisen oikeusjärjestelmässä? Tämä on täysin poikkeuksellista ja herättää laajempaa keskustelua siitä, että miksi Suomen oikeusjärjestelmä toimii poikkeuksellisesti aina, kun kyse on muslimimiehestä, joka on syyllistynyt lapsen raiskaukseen tai jolla on jihadistisia tai katujengikytköksiä. Miksi tähän liittyy ylimääräistä työtä, sääntöjen venyttämistä ja tällaista ihmepoikkeuksellisuutta etenkin radikaalien muslimien kohdalla? Miksi kenestä tahansa muusta saa puhua millä tavalla tahansa kuin huvittaa lehdistössä, mutta sitten tästä tyypistä ei saa puhua totuudenmukaisesti? Käytännössä Sanoma Finland Oylle töitä tekevä Tuomas Embuske sekä Seiskan ja Allermedia Oyn Panu Hör
Mörkkö, joka on Suomen tunnetuin paparazzi, saivat varomattomilla puheillaan järjestettyä podcastissa niin, että ihmishirviö lapsen raiskaaja sai 4 000 euroa suoraan Hamasin Sanomilta, jotka maksoivat sen mielellään mukisematta. 2 keski-ikäistä valkoista setämiestä, jotka eivät oikeasti tiedä mitä tekevät ja mikä laillinen tilanne sekä Overtonin ikkuna sattuu asian suhteen olemaan Suomessa tällä hetkellä. Sen sijaan, että nämä sedät kysyisivät, mahdollistaisivat tai antaisivat äänen kaltaisilleni asiantuntijoille näissä asioissa, sedät sähläävät, astuvat ansaan ja tuottavat lapsia raiskaaville jihadisteille tuhansia euroja korvauksia samalla asialla olevan yrityksen varoista. Nähtävästi tärkeintä Suomen suurimmille lehdistöille on suojella näiden uusien lapsia raiskaavien ja jihadististen kattujengien eli Suomen kunniakansalaisten islamilaista kunniatotuudelta. Ei edes taistella sananvapauden ja journalismin puolesta, kun varsinkin kaikki kerrotut asiat ovat olleet totta. Kyseessä on julkinen henkilö, joka istuu tälläkin hetkellä puhutuista asioista tuomiotaan. Mutta jos esimerkiksi minä teen rikosilmoituksen sadoista saamistani tappouhkauksista, maailman törkeimmistä kunnianloukkauksista, vuosia kestäneistä lawfare-kampanjoista terroristien hyväksi ja asioista, jotka ovat lähteneet suoraan SDPn puoluetoimistolta propagandakampanjatyylisesti vastaan, se lentää saman tien silppuriin Helsingin sharia-poliisissa, eikä yksikään oikeusaputoimista myönnä minulle mitään apurahoja tekemään uhkauskirjeitä, eikä yksikään laillinen avustaja lähde puolestani ilmaiseksi tehtailemaan uhkauksia sekä rikosilmoituksia, jos heille rupean valittamaan. Jos minä laitan viestiä ja uhkaan esimerkiksi Helsingin Sanomia rikosilmoituksella tai Iltalehteä, kun ovat levittäneet törkeitä väitteitä minusta aikoinaan, niin puhelin suljetaan kasvoihin, niin mulla on tästä nauhoitus, sä voit käydä katsomassa mut kanavalta. Jaffia taas kunnioitetaan, maksetaan mielellään, rajoitetaan omia toimittajia ja alistutaan. Onhan hän tämmönen Hamasin Sanomien kunniakansalainen. Nämä Jaffat ja Ahmedit ovat Suomen lehdistö ja tällaisten oikeusihmisten tärkeimpiä asiakkaita. Syyttäjät, avustajat, viranomaiset, sosiaalityöntekijät ja asianajajat venyttävät kaikkia mahdollisia keinoja suojellakseen näitä raiskaavien jihadistien kunniaa tekemällä ylimääräistä työtä. Jos jihadistia ja raiskaaja ei tässä maassa olisi, niin jokainen heistä jäisi työttömäksi. Eli Milan Jaffilla on työllistävä vaikutus veronmaksaja, kun silti joutuu maksamaan. Oikeastihan kunnianloukkauksen pitäisi perustaa paikkansa pitämättömään väitteeseen sekä konkreettiseen, taloudelliseen tai henkiseen haittaan. Milan Jaff on todistetusti ja tuomitusti lapsia raiskannut muslimi-ihmishirviö ja katujengiläinen, joka ei tällä hetkellä tienaa yhtään mitään, eikä häntä ole aiemmin vaikuttanut haittaavan lainkaan asia, kun on ylpeänä ja nokka pystyssä heilutellut sormillaan ilmaan jengimerkkejä oikeussaleissa. Eli ei ole ollut taloudellista menetystä, ei ole ollut henkistä menetystä, ja asia on ollut täysin paikkansa pitävä, joten miten tämä on kunnianloukkaus? Onko henkilöllä edes mitään kunniaa, jota voisi loukata, kun hän on menettänyt sen täysin omilla teoillaan julkisesti kuvaten kaikki rikoksensa, jotka on tehnyt ja lesoillut niitä julkisesti? Sanella Finland Oy olisi voinut heittää nämä Milan Jaffin uhkauskirjat suoraan roskiin, joista Jaff olisi tehnyt rikosilmoituksen kunnianloukkauksesta ja Helsingin poliisi olisi sen sijaan hylännyt asian ilman esitutkinnan aloittamista. Koska jos sä tiedät yhtään mitään laista, Suomen laista ja varsinkin kunnianloukkaus tai kansanryhmää vastaan kiihottamisen laista, niin tämä ei missään nimessä olisi edes edennyt käräjille. Näin ei kuitenkaan käynyt. Helsingin Sanomat ei heittänyt uhkauskirjettä suoraan roskiin ja naurannut asialle, vaan maksoi mielellään tuhansia euroja katujengiläiselle jo pienimmästäkin laillisesta uhkauksesta. Ja näin ollen luotiin jälleen mediapiiri ja ilmapiiri sekä aate, jonka mukaan jatkossa ei puhuta, pilkata, kerrota tai ylipäätään vastusteta millään tavalla muslimia ja jihadisteja, kattujengiä ja heidän toimenpiteitään, koska siitä joutuu heti maksun mieheksi jo ilman mitään kunnianloukkaus-rikosilmoitusta, saati minkäänlaista tuomiota tässä asiassa, vaan maksetaan täysin mielellään. Mielellään ja saman tien. Ei kellekään muulle. Ei kellekään muulle. Ei tarvitse taistella sananvapauden puolesta, ei tarvitse taistella journalismin puolesta, ei tarvitse taistella omien toimittajiensa puolesta, vaan annetaan nyt vaan sille terroristille rahaa, hyvät tulee. Miten mulla on vieläkin näin kuuma ihan oikeasti? Kiitos mun videokatsomisesta ja toivottavasti sä tykkäsit siitä. Toivottavasti sä tilaat mun kanavan, toivottavasti sä lähdet tukemaan mua, jotta mä voin viikoittain tehdä lisää näitä videoita ja kiitos jälleen mun videokatsomisesta ja me nähdään ensi sunnuntaina.